Markun kulmassa live jatkuu täältä Töölön kisahallilta. Tuossa Villen kanssa juteltiin edellisessä jaksossa siitä, että nyrkkeilyseuran ovet ei ole aina auki, mutta katsotaan, miten tämmöinen omatoiminen harjoittelu Helsingissä onnistuu. No joo, jäin tähän kahville ja löysin täältä immun. Mitäs Utolle kuuluu? Ei mitään, aamukahvia ja tonne reenaamaan menossa ja hyvää, hyvää kuuluu. Joo, mä tulin kans... Sä oot helvetin tyylikkään näköinen, sulla on hienot korvat. No mun kuuntelijat tai katselijat on aika paljon samasta muistutellut ja jotain yhteistä meillä löytyy näköjään. Ja hei, kun satuttiin tähän törmäämään, niin vähän kyselisin sulta, mä oon käynyt nyt kysymässä erilaisilta ihmisiltä sitä, että kun Maria Ohisalo, meidän sisäministeri, kertoo, että hän on yllättynyt, että jengiytyminen on Suomessa nyt todellista. Nyt vasta hän yllättyi tästä Audin takapenkiltä. Hän on yllättynyt nyt semmosesta. Niin, miten sä näet, että onko niinku jengiytyminen joku uusi ilmiö Suomessa? Aika pitkät piuhat tuntuu olevan Ohisalolla. Cannonball esimerkiksi perustettiin 1991. Että kovin uusi ilmiö ei ole kyseessä, mutta tietysti niistä on nyt sitten ongelmia, niin nyt on niinku kiva huomaa, että hei, tällä pitää tehdä jotain. Ohisalolta hänhän nyt totta kai, niin kuin mikä on yleensä vihervasemmiston kanta ollut, niin sieltä tulee, puutumme kaikin keinoin. Eikö täällä ole hyvä kiertää, että kaikin keinoin? Sitten kysyttiin Ohisalolta, että mitkä ovat niitä konkreettisia keinoja. Niin Ohisalo esimerkiksi nosti aselain kiristämisen tapetille, että hän kiristää aselakeja. Että se niin kuin parantaa tilannetta, kun ajatellaan jengirikollisuutta. Ei ole mitään merkitystä tuollaiselta. Aseista saa muutenkin niin vähän, että me on aina niiden kakkujen vaan päälle semmoista muutaman kuukauden lisähönsä siihen. Se ei vaikuta yhtään mihinkään. Suomi on aivan täys aseita. Ne kovat keinot, semmoiset hyvät keinot olisi, kun meillä on Jenkeissä on vaikka vastaava kuin rikolainsäädäntö, niin meillä se on järjestäytyneeseen rikollisryhmään osallistuminen tai joku tämmöinen se sanamuoto. Mutta näin kansankielellä IR-lait. Ne on tehokkaita, koska silloin kriminalisoidaan se itse kuuluminen tällaiseen rikollisjärjestöön. Ja mä tiedän, että se rupeaa niitä rivejä harventaa. Se ei olekaan kovin kivaa, kun sä eilet tuolla jotkut liivit päällä ja tuleekin 3 000 sakkoa joka kerta. Mm. Niin ja sitten muutenkin, jos me ei pidetä niin kuin, jos me pidetään itse rikoksen tekijä vaan vastuullisena, niin se on hirveä kädenojennus jengiläisille, koska silloin niillä jengin johtajistolla on ihan loputon reservi työmiehiä teettää niitä asioita. Ja ne pystyy olemaan siitä aika irti siitä tekemisestä, kun aina tulee joku uusi hyypiö, mikä haluaa jotain hyväksyntää ja kerhon jäsenyyttä, ja sitten ne tekee niitä hölmöjä juttuja. Joo. No mä olin tuossa haastattelen edellisellä kerralla Villeä, nimi muutettu Kontulasta. 16-vuotias kundi, asuu omillaan ja kertoi, että ei ole kerennyt Kelasta hakea rahaa, kun on ollut kiireitä. Joo. Näin sanotusti, näin hän itse asian nätisti ilmas. Onko Ville huumekauppias? No Ville kertoi, että vaan ryöstöjä taustalla ja tämmösiä rikoksia. Okay. Ja toi, mun mielestä aika huolestuttavaa, että 16-vuotias on semmoisessa tilanteessa, että hän ei edes halua hakea Kelan rahoja. No joo, nämä on tämmöisiä uusia ilmiöitä, mistä mä oon vähän tietämätön, kun mä oon ollut siinä, niin kuin siinä järjestäytyneessä rikollisuudessa vaikuttajana. Mä tutkailen aika paljon vaan sitä jengimaailmaa ja semmoista kovaa rikollisuutta, mutta mä oon täysin samaa mieltä, että se on erikoista. Ja sitten noista nuoret saa sitten roolimalleja äkkiä, että eihän tästä mukaan tarvitse tehdä mitään, kun toikin pärjää. No kyllä. Ja tää, mun mielestä just se huoli siitä, että nuori kundi kutosella jättänyt koulut kesken ja sit fyrkkaa ei tule mistään, niin jollainhan se safka on se niinku hankittava, jos nyt lähdetään siitä liikkeelle. Joo. Sitten meillä pitäisi olla ehdottomasti paljon kovemmat tuomiot. Meillä on Suomessa tosi kesyt tuomiot. Vaikka sä tehtailet kuinka paljon niitä törkeitä huumausainerikoksia, et sä saa siitä sen 13 ja sen ensikertainen lusi puolikkaa. Se on 6,5 vuotta. Se ei ole ihan kauheasti, jos ihminen rupeaa vaikka miettimään, että
mä teen tästä nyt 4 miljoonan nousut, kun mä teen vaan 100 kiloa huumeita tänne. Ja sit vaikka mä jäisin kiinni, niin mä 6 vuotta linnassa, mutta mä en koskaan enää tee mitään. Se voi jotain ihmisiä houkuttaa. Kyllä se pitäisi olla tuntuvampi se sanktio. Sit joku, vaikka nyt otin sen esimerkiksi se rikolainsäädäntö, niin kyllä kun Giuliani rupesi käyttää rikoslainsäädäntöä tehokkaasti ja mafiosot rupesikin saamaan 100-200 vuotta linnaa, niin ei ollutkaan omertaista enää tietoakaan. Kaikki lärpätteli siellä suunsa puhtaaksi, että pelastaisi oman nahkansa. Kyllä. No siis se, niin varmasti niin se todellinen puuttuminen niihin rikoksiin. Mä katsoin just aamulla, tuossa oli joku piripää ajellut autolla puistolla ja vaaralla ja muuta ymmärtäri. Ja siis pelkässä videossa näkyy niin kymmeniä henkeen vaarantavia tilanteita. 20 grammaa jotain huumetta, mä en huumeasioista tiedä, mutta ilmeisesti vakavia huumeita ja muita löytyy autosta ja kaveri saa 4 kuukautta siitä vankilaa. Niin kun, hän 10 kertaa vaarantanut toisten ihmisten hengen ja sitten merkittävä määrä huumeita hallussa. Ja tiedätkö, mikä siinä uutisessa oli mun korvaan näin niin kun tavallisena tallaajana niin kun särähti? Niin hänen tuomiota laskettiin aikaisempien rikosten takia. Aivan. Siis laskettiin. Siis mitä helvettiä? Niin saa sitten sellaisen tukkualennuksen. No se oli niin kun tukkualennus tästä. Että kyllä toi, mä oon samaa mieltä, että rikoksista pitää niin kun tuomio saada, mikä katkaisee sen ja sitä rikollishyötyä ei pitäisi pystyä niin kuin jatkamaan eteenpäin, että se miljoonadiilin tekeminen niin kuin kannattaisi. Mutta on niin kuin maailmalta muitakin esimerkkejä, miten voidaan suitsia järjestäytynyt rikollisuutta. Esimerkiksi miten Yakuza laitettiin polville on se, että kun sut todetaan jengin jäseneksi, sä et saa passia, sä et saa vakuutusta, sä et saa puhelinliittymää, sä et saa kämppää, sä et saa mitään. Niin, rupes sielläkin vaan rivit harvenee ja nyt on ihan minimissään semmoinen toiminta. Et on muitakin keinoja, mutta ne on niitä yhteiskunnan tehokkaita puuttumiskeinoja. Se, että jos tää pyssystä saat muutaman kuukauden lisää, se on ihan... Ei se ole mitään. Miten toi, otettiin Japanin esimerkiksi, niin mä oon Japanissa pari kertaa käynyt treenireissuilla, niin siellä taas kun siellä ei semmoista niin kuin katurikollisuutta, sitä ei näy niin kuin Japanissa ollenkaan. Ja tilastot myös todistaa sen saman asian, että siellä ei kadulla niin kuin tavallinen ihminen ei kohtaa niin kuin missään tilanteessa oikein minkäännäköistä rikollisuutta. No se on jo tyypillistä, että jos sä Japanissa hukkaat vaikka lompakon, niin on tavanomaista semmoinen, että se löytyy vaikka sun hotellista, jos siinä on hotellikortti mukana ja siellä on rahat tallella. Suomessa se taas hävii kaikki, heti löydetään liiveihin. Mä oon Japanissa käynyt ja mä oon samaa mieltä sun kanssa. Mut sit taas tälleen kamppailijana niin hyvin aikaisessa vaiheessa rupeaa tulee vaikka menestyksekään kampanjalle hedelmäkoriin kotiin vietäväksi. Kyllä se rikollisuus läsnä on, se on vaan erilaista. Että kyllähän Yakuzalla joskus oli kova, tosi kova ote. No hei, Pride menetti asemansa Yakuza-kontaktien takia. Ja Fuji TVn kanssa menetti TV-sopimuksen ja vapaaotteluorganisaatio meni ihan alas ja UFC osti pois, että sekin oli Yakuzasta johtuvaa. Joo. Mutta toi mitä mä vähän tuon haen, että tavallaan Japanissa niin kuin ei vahingossa ei kohtaa niin kuin rikollisuutta. Ja mun mielestä Suomessakin on aika hyvin, että puhutaan prätkäjengeistä ja jengeistä, niin aika vähän niin kuin normaalilla ihmisellä on ongelmia rikollisten kanssa, jos ei sitä itse hakemalla hae sitä ongelmaa. Pysyy erossa huumeista, jne. No joo, kyllähän me niinku keskenään siellä tapellaan ja uhkaillaan ja kiristetään ja näin. Mutta on tapauksia kyllä sitten, niinku, tavallaan yksikin tapaus on liikaa. Kyllä mun mielestä meidän systeemi on kuitenkin hyvä, että me voidaan luottaa viranomaisiin ja ne pitää huolta tästä, kun meillä olisi joku Yakuza, mikä kieltää pikkurikollisuuden, että sä et pöllis sieltä lompakosta rahaa. Silloin me ollaan vähän niin kuin huonoilla kantimilla jo, mutta mä oon tosta samaa mieltä, että
jos sä pidät semmoista nollatoleranssia, että sä et ole kenenkään liivi ihmisen kanssa tekemisissä, et sotkenut mikään huumekauppaan tai laittomaan tavaran kauppaan, niin aika turvassa saa olla. Joo. Että tämmöistä, niin jos nyt mun kokemukset mafioista ja mafiaelokuvat tavallaan, että ollaan normaalille kauppiaalle, mennään myymään palovakuutusta, niin näitähän ei Suomessa onneksi ainakaan hirveästi vielä ole. Ei joo, että mä en tiedä, noita on ihan tosi vähän, mutta sellaisia on, tietysti sellaisia sakkoja määrätään esimerkiksi. Joku on käyttäytynyt loukkaavasti tai jotain, niin sitten saat yhtäkkiä 5 000 velkaa tuollaiselle rikollisjärjestölle. Semmoista orastavaa ton tyyppistä toimintaa kyllä on. Joo, mutta toi on semmoinen, mikä mä näen niin kuin tosi niin kuin tarkkana, että sen, että jos asiallisesti käyttäydyt ja pysyt poissa sieltä, niin sit sulle ei ole niin kuin sakkoja tai palovakuutuksia, no kukaan kauppaamaan. Tai sitten on aina se poliisi, mitä pystyy lähestymään. Joo. Ja se ei ole mitään mun mielestä niin kuin vasikointia, että jos et sä ole niin kuin siellä tieksä, niin kuin mukana, niin silloin niin kuin poliisi on se, mitä pitäisi pystyä aina lähestymään. Joo, toki onhan meilläkin sitten kuitenkin vaikka Jari Arni on hyvä esimerkki, että eihän mikään ole semmoista niinku aukotonta. Kyse ison loven luottamukseen teki, että kaveri uusii tällä hetkellä kuitenkin elinkautista. Joo, ja mä kysyn sulta, mikä tämä Arnion story niinku on, että mikä siellä niinku on fakta, että kuuluuko sen olla linnassa vai tekikö sen vaan poliisina niinku poliisin työtä raadollisimmillaan? No mun mielestä se on aivan posketon tuomio Jari Arniolle, koska hänhän saa sen siitä, että hän ei ole tarpeeksi tehnyt estääkseen murhan. Ja näin mun näkemys on se, että tällä hetkellä murhan maksaja ja tilaaja näyttäisi uivan ulos koko jutusta saamatta mitään tuomioon. Mutta tämä on tietysti mun näkemys vaan. Niin, toi on aika hurja. Niin että versus semmonen niin aika raju tuomio. Tietysti kun se Jari Arni on niin tehnyt niin rottamaisen tempun, niin tavallaan ihmisille ei mikään rangaistus riittäisi siihen. Se pitäisi pirkkoa varmaan palasiksi, että ihminen olisi tyytyväinen. Kyllä. Mä uskoisin, että siinä on vähän semmoista kostamista myös Jari kohtaan. Nyt sä saat sitten. Mutta mun näkemys on se, että kova tuomio, koska rikollinen maailma ei toimi noin. Jos jokaista ihmistä varoteltaisi aina, että sun henki on uhattu, niin toi puhelin pärisisi koko ajan. Aina tuolla joku kilju, että immukin pitäisi ottaa hengiltä ja se ei vaan toimi se maailma noin, että ne ei saisi tehdä muuta kuin soitella ihmisiä, että hei, sua on uhattu ja sua on uhattu. Ja sitten mun mielestä tuossa Arniossa edelleenkin, kun aina oikeudessa on se vaaka, mä näen sen silleen, niin se on se puntari, että onko Arnio tehnyt enemmän hyvää vai onko se tehnyt huonoa, niin mikä on se suhde niin kuin loppujen lopuksi? No, Helsingin huumepoliisi teki 2 kertaa kovempaa tulosta kuin koko maa yhteensä. Se on ihan poikkeuksellisen tehokas ollut. Ja nythän meillä on sitten selvinnyt se syy. Heillä on ollut tiivis yhteistyö kovimman rikollisjärjestön Pomon kanssa. Mitä sitten on se tehnyt niin kuin hyvää enemmän kuin pahaa? Mä en osaa sitä vetää noin, koska hän on ottanut huumekaupasta rahaa vastaan. Se on täysin anteeksi antamaton huumepoliisin päällisöllä. Vaikka sä olisit jonkun jutun tehnyt kivasti, niin mitä sitten? Mutta eihän se tavatonta ole. Norjassa otti Norjan vastaava huumepoliisin päällikkö 22 vuotta just linnaan. Mä luulen, että siinä tulee semmoinen vauhtisokeus. Näin kun mä oon itse ollut siinä bisneksessä mukana, niin jos mulla olisi tommonen kontakti näpeissä, niin mä näen siinä semmoisen, sun mahdollisuudet on rajattomat, mitä sä voit tehdä. Omasta jengistä joku nostaa vähän päätä, sun tuntuu, että se voisi olla uhka. Pana lusimaan sen. Sä tiedät, kellä ei ole kamaa. Sulla on tiedustelutieto käytössä, kellä on kamaa. Miten sä hallitset sitä pelikenttää, niin siinä on niin kuin mahdollisuudet on rajattomat. Niin siinä varmaan on käynyt siinäkin.
yleensähän rikos tapahtuu, kun tulee niin kuin mahdollisuus. Se houkutus on liian suuri, ja näin siinä varmaan käy. Kyllä. No toi, nyt kun vähän mennään tähän, että oliko tuossa vähän niin kuin valtiolla jopa sitten niin kuin monopolin tynkää tuonne huumekauppaan ikään kuin. Ja nythän vihreät on esittänyt, että kannabiksen käyttö pitäisi dekriminalisoida. Niin mitä ajatus sun siitä on, että jos kannabis tulisi ihan vapaille markkinoille, tulisiko se sinne Alkoon niin kuin kossupulon viereen vai mikä se järjestely tulisi olla? Mä en tiedä tollaisista jutuista oikein, onko siinä saatu jossain hyviä tuloksia. Mun käsityksen mukaan Portugalissa on saatu, mutta sit niinku puntarin toisessa puolessa on se, että sit me ruvetaan katsoa läpi sormien niitä asioita. Mitä sitten, kun se nurtsipää ajaa jonkun lapsen päälle autolla ja se onkin niinku ihan ok olla niissä nurtseissa. Sitten se rupeekin koskettaa ihmisiä. Mä en osaa, toi niin semmoista pikkurikollisuutta, mä en tiedä, onko se oikein vai väärin. Maailma vaan makaa näin. Joo, varmaan semmoinen, mitä pitää niinku seurata. Kanadassahan esimerkiksi nyt on viimeisimpiä, Kanada pari vuotta sitten vapautti kannabiksen, ja siellä on käynyt siten, että edelleenkin niin kun siellä on rikollinen markkina, mihin on tullut sitten laillinen markkina päälle, ja viimeiset luvut näyttää sitä, että se rikollinen markkina ei ole vähentynyt, eli se on vaan lisännyt tavallaan kannabiksen käyttöä Kanadassa. Ja sitten tämmöinen päihdepositiivisuus taas mun mielestä ei ole hyvä asia, että se, että kaikkien päihdeteiden sokerista ja vehnämössöstä lähtien, niin mun mielestä liikakäyttö on huono asia. Kaikki addiktiit on huono. Mä oon itse absoluutisti kanssa, niin se elämä ihan helvetin paljon parempaa on ilman mitään alkoholia. Ei sitä tarvi mihinkään. Mäkin oon joskus ottanut kuitenkin kuppia aika hyvin ja ihan järjettömiä hässäköitä sitten, kun on juurissa mellastaa tuolla. Tässä on nuoret paljon seuraa, niin hyviä vinkkejä sinne nyt varmasti, että voi jättää sen pullon vähän vähemmälle. Ja totta kai, mä olisin ihan varmasti linnasuudesta, jos mä ottaisin viinaa. Sit sun niinku semmonen harkintakyky madaltuu. Mulla jäi paljon asioita, mitkä musta olisi kiva kuittaa. Mut ne on ihan hallinnassa mulla, kun mä oon näin. Jos mä vetäisin tosta juuri, niin mulla olisi taksi alla, että hei, mennäs vähän selvittelemään niin hommiin. Ja silloin ollaan jo helvetin lähellä hinnaa. Et mä pystyn komppaamaan sua ihan täysin, että elämä on paljon parempaa ilman. Ville puhui tuosta paljon, että sillä on niinku pirikämpät, missä se vaan viettää aikaa ja ei ole oikein muut tekemistä. Nyrkkeilyhän oli joskus harrastanut ja tämä kisis tuli vähän lähin kisikselle tutustua, että onko täällä niinku avoimet ovet lähtee vaan kokeilemaan treenejä, jos siltä tuntuu. Niin miten sä näet, että tuo nuorten harrastukset, pitäisikö niitä panostaa, että kaikilla olisi mahdollisuus mennä treenailemaan? Kun ilman muuta pitäisi panostaa. Jos mä kerron omasta pojasta esimerkki, hän on lahjakas jalkapalloilija, opiskelee urheassa olympiakomitean alaisessa jalkapalloluokassa. Sinne hakee 300 poikaa, 16 pääsee. Se on tiukka kampa, minkä läpi sä joudut menee, että sä pääset. Sun kaikki luokkakaverit on samanlaisia, ne on samalla lailla joutunut treenaamaan siihen, ne on samanhenkisiä. Ei tule mitään sellaisia lieveilmiöitä, että siellä olisi joku hörvä, koska siinä on ollut niin tiukka pääsyvaatimus. Mutta sitten kun mä hänen kanssaan tuun fudistreeneistä, mä näen niitä samanikäisiä lorvioit siinä ostarilla, millä on se energiatölkki tuossa kädessä, ne puolen litran joku batterijuoma rööki huulessa, niin on se vitun surullisen näköistä. Kun sä näet, että ne alkaa olla jo vähän semmosia siiderimahoja ja semmosia. Sä näet, että se työkyvyttömyys menee ihan käsi kädessä sen nuorisoliikunnan kanssa. Ne on paljon aikaisemmin vekettän yhteiskunnan kelkasta. Joo, no tätä mä oon puhunut paljon ja mähän heitin ajatuksena tuossa kuntavaaleissa senkin, että kamppailulajit tulisi osaksi ei koululiikuntaa, vaan kouluopetusta. Eli taas vähän tämmönen Japanin malli, että siellä olisi se, mä en haluaisi käyttää pakkosanaa, mutta se niin kamppailulajit olisi osa sitä opetusta. Ehkä sen enemmänkin sen, että nuorten itsetuntoa joko
kohotettaisiin, kun pelkästään sen, että odotetaan lyömään? No, semmoinen legendaarinen judoka kuin Myllylän Seppo pitää näitä poikakoteja, niin hänellä on ongelma lapsi ja hänen opetuskeino on judo. Ja hän on saanut sillä tosi hyvin tuloksia aikaisesti. Sopisiko se sitten ihan valtakunnallisesti, en tiedä, mutta hän on ainakin saanut hyvin. Joo, kyllä mä sen näen. Ja sitten yksi syy, vähän kun Japaniin tuossa alussa viitattiin, niin se, että miksei siellä ole sitä katurikollisuutta, niin olisiko se osa siitä, että siellä kaikkihan harrastaa koulussa judoa. Niin kaikilla on tietyllä tavalla se, niin kuin mä aina tykkään kamppailusta sanoa sitä, että miten pääsee siitä tilanteesta irti. Ei se, että opitaan painimaan tai opetaan lyömään, vaan enemmänkin se, että vähän havaitaan, että koska ollaan liian lähellä kaveria. No mun mielestä sen paras anti on semmoinen toisen kunnioitus. Meille jokaiselle löytyy kuski, niin kamppailun kautta oppii oikealla tavalla kunnioittaa toista. Ja se ei siellä, niin kuin, mun mielestä siellä ei pärjää edes semmoinen ihminen, joka ihannoi väkivaltaa. Se, ensinnäkin se yhteisö löylyttää siitä semmoiset havut pois. Ja muutenkin ei semmoinen, semmoisilla usein ei ole pitkäjännittäisyyttä siihen hommaan. Kun mä koen kamppailun sellaisen, että sä joudut ottaa ihan saatanasti selkääs ensin, kun sä pääset sit joskus vähän antaa selkää. Jos se luonne ei ole kunnossa, niin ei siinä pärjää. Kyllä, ja siis se pitkäjänteisyys, että kyllä se niin kuin on itse nähnyt jotenkin, että meijiltä harrastanut. Ja siis ensimmäiset vuodet meni nimenomaan siinä, että kaverit makas mun päällä ja sitten tuli ihan helvetin paha olo treenin jälkeen. Ja nyt pikkuhiljaa siitä on tullut enemmän semmoista niin kuin ihmissakkiä itselle kuin mitään väkivaltaa. Mä itse seurasin tuossa noita uusimpia videoita ADCC:stä, skaboista. Joo. Mä en ymmärtänyt koko lajista enää mitään. Ja mä kuitenkin senkin homma Euroopan mesta. Et mä oon joskus ollut ihan kova jätkä siinä, mutta se peli on nopeutunut niin semmoiseksi helvetin nopeaksi. Mulla niinku vähän kestää, varsinkin jalkalukujen ja haut ja sellaiset, niin ne on tosi erilaisia, mihin on itse tottunut. Ja se on just tommoista shakkiä. Se on sitä, että siinä ei niinku raivo päällä enää pärjää ollenkaan. Ja tavallaan sit, jos et sä sitä vastustajaa kunnioita, niin sieltä jokaiselle löytyy kengittäjä lopujen lopuksi. Joo, mut lyöminen on ihan samanlaista. Jos sä vedät koko ajan ihan täysin, niin se on puoli erää, kun on niinku mehut pois. Ja sit se on ihan elojäämistaistelu. Siinäkin pitää osaa semmonen rentous ja ennen kaikkea olla siellä taloudellisesti sillä tavalla, että silloin sä saat sen toisen väsytettyä ja saat siitä päänahan. No mulla jotenkin vaan kilisee niin kuin Tyson Fury, kun sä puhut tuosta tyylistä, niin mun mielestä Tysonin tyyli, niin kuin Furyn, siinä on nimenomaan se, että se on koko ajan niin kuin rentona. Varsinkin katsoin Wilderin vastaan viimeksi, kun toinen yritti vetää ihan täysiä kovissa kodeissa, niin niin tuli noutaja, että mä en usko, että Tysonilla on taas kaatajaa ihan lähitulevaisuudessa. Jännä nähdä, jos Joshua ja hän ottaa jossain vaiheessa, miten se menee, kun vastas on sitten kundimilla on paljon lihasta, että kestääks hän sen. Mä en usko, että kestää. No sit siellä on Usukki vielä. Se voisi olla mielenkiintoinen matsi, mutta siinäkin toinen on sitten taas puolipäätä lyhyempi, kevyempi. Usukille ei ole hirveän kova se skode. Sillä ei ole semmoista luontaista tyrmäysvoimaa. Se on taitava ja se kans uuvuttaa, mutta sitten hän on vähän pienempi. Mielenkiintoisia. No mitäs pitäisikö Heleniukselle antaa nyt se rahamatsi? Itse mä toivoisin, että Robbe saisi sen, koska hän on tehnyt pitkän uran ja semmoiset kivat eläkerahat. Mä toivoisin niin kuin hänen itsensä takia. Saa nähdä. Me ollaan kuitenkin katsottu tämmöisiä napapiirin sankareita. Ketä kiinnostaa täällä? Se on kuitenkin bisnestä, että
joku isomman maan kansalainen tai semmoinen, että sä saat paljon pay-per-view-tilauksia tällaisia, ne ratkaisee näissä asioissa. Ketä kiinnostaa joku lappalainen jostain? Mm. Ja sit kuitenkin Robbe, mä pidän kuitenkin sitä niinku rehellisesti mustana hevosena, että se sopivat iskut siihen alkuun, niin se voikin vähän olla vaikea matsi kenelle tahansa näistä tähtikavereista. No mä oon sparrannut Robert Heleniuksen kanssa, kun hän oli pikkupoika ja se oli silloin jo ihan saatana murheellinen jätkä, että tähden elkeet oli jo silloin. Nythän on tietysti tyyli ihan toisenlainen. Silloin Robbe vei voimakkaasti ylävartaloon taakse ja löi tuohon eteen sellaiset suorat, yritti olla koskematon. Ja Sauerlandista on tullut hänelle paljon hyvää, että nyt se on sellainen kuin vaikka venäläiset ottelijat, että hakee aktiivisesti lyhyempää vastaan. Niin kuin pyrkii sen tekee ottaa aloitteet pois ja sitten kontraa toisen hyökkäyksen. Se on niin kuin aggressiivisempi tyyli ja se on toiminut hyvin. Ja kyllä. Kyllähän siinä Puolan poikatkin oli ihan vastaantunut. No, näytti siis ihan kauhealta. Yksi kaveri, mikä vielä vähemmän seuraa nyrkkeilyä kuin minä, niin haukkui tämän Puolan pojan, että eihän se kuuluisi tuolla tasolla olla, mutta eihän se heikko vastustaja ollut taas sitten rekordin perusteella. Ei, mutta se on jännä nähdä just se. Kun vertaa sitä ekaa ja tokaa matsiin, niin miten Robbe oli saanut siitä hirveän itsevarmuuden, niin se näkyi siinä ottamassa. Ja sitten se, mikä Robbella on kova, niin kun toinen tulee hyökkää, niin Robben niin vastaan lyöminen siinä, se on tosi tehokas. Näki siinä ekas matsissa, että siihen hän Puolan poika pyörtyi. No se niin kuin oli, että mä väitän, että kyllä osittain oli siitäkin, että se Puolan pojan niin kuin koko se niin kuin tekninen valikoima sopi Robbelle. Että se oli vähän niin kuin vesi ja tuli tavallaan. Joo, ja sitten hei, se on hirveet henkien taistelu, kun sä satsaat hirveen villikan toiselle ja vedät sen ja osut. Ja sillä ei olekaan mitään vaikutusta. Niin se henkinen kapasiteetti, sut vaan niin kuin kantti loppuu siihen touhuun. Se on monessa kamppailu-urheilussa. Sitten siinä väsyneenä ja kun sattuu ja ollaan jo ihan pukki ja siinä joku pystyy tehdä rytminvaihdoksia ja sellaisia. Ne on kohtalokkaat, kun siihen ei pystykään vastaamaan. Kyllä, mutta oliko se Wilder Fury 1, missä Wilderi tyrmäs Furyn? Joo. Tämä on ihan klassinen matsi, että kaikki luulee ja siellä on kädet pystyssä jo ja sitten se ukko nousee vaan sieltä. Ja ihan kauhean. Mutta ajattele, mikä voiton tahto. No, siis se on, eihän siis semmoista niinku, peruskampanjaa edes pysty semmoista ymmärtämään, että mistä se tulee niinku se niinku, että mä vielä nousen tekemään tuonne. Joo. Mutta sitä on hieno katsoa. Mun mielestä Fury osaa kaikki kieroudet, mitä tuohon lajiin kuuluu. Se sitoo just sopivan verran, pitää koko ajan semmoista painetta yllä. Se niinku uuvuttaa sen toisen vaan. Kyllä. Mut hei, pitäisikö meidän lähettää nuorille terveisiä, että käykää hän treenaamassa? Joo, totta kai lähetetään. Tsemii treeneihin. Jes. Hyvä. Kiitti. Eiköhän mennä jumpaan. Käydäänhän jumpaan. Sit nuoret, älkää valitko tätä reporteriuraa. Ei kannata. Tää on aika rankkaa touhua. Huhhuh, olipa kyydit.